Kristian Tanus on varmistavana pelaajana siellä pakin paikalla, kun Matuškin on hyökkäystä lähestulkoon pyörittämässä rauhalla. Matuškin hieno harautus jälleen ruotsalaispakilta. Tanus. Matuškin hakeutuu maalin eteen. Tanus lähtee hakemaan siitä ilmaveiviä, mutta ei saa kuitenkaan kiekkoa kunnolla lapaansa. Kivelä. Pää ylhäällä, katselee missä ketjukaverit menevät. Kivelä hyvin puolustaa Vanhatulla. Tässä on jopa kahdella nolla vastaan. Virta ja Bertrand Virta. Virta kääntää rystyllä, missä on kiekko. Se on Sami Aitto Kallio varusteiden alla. Ja tämän 2-0 hyökkäyksen jälkeen käydään mainoksella. Sitten varmaan katsellaan uusintana sitä. Kestetyn alivoiman jälkeen ykkösviisikko Kaukolossa. Virta rystyllä ränniin vastaan Kuusela. Kuusela saa kaksi pelaajaa iholleen ja Salminen pääsee laukomaan. Hyvä maskimaalin edessä. Ja lähellä on Salmisen liigauran avausmaali. Pärää jäljellä. Kotkansalo. Kivelä saa jatkettua kiekon eteenpäin. Kinnusen kautta kiekko tulee Jouka Juholalle. Laakso kääntää kohti maalia. Ja siellä on! Ässät johtaa! Niko Kivelä iskee toistamiseen. Eilisen tavoin maalin ja se on Kivelän tämän kauden kolmas osuma. Ässä tavaa maalihanat, kun kolmatta erää on pelaamatta 12-16. Ja samalla rikkoutuu Kari Piiroisen unelma liigauran ensimmäistä nolla pelistä. Ässien nelosketju oli eilen Jyppiä vastaan jo erittäin hyvä ja jatkaa vain jatkamistaan. Vahvan vireen merkeissä myös tänään. Tommi Laakso tarjoilee, Niko Kivelä ohjaa ja siinä ei pysty Santtu Kinnunen Tapparapakeista pitämään Kivelän mailaa kurissa. Ja näin on Kari Piiroinen ensimmäistä kertaa yllätettynä tässä ottelussa. Ässät 1, Tappara 0. Ja lähellä on Piiroinen torjuntaa, mutta sieltä livahtaa. Taitaa kainalosta kyllä kiekko mennä sisään ja siellä on vielä Jouka Juhola seuraamassa mahdollista irtokiekkoa, jos sellainen putoaisi, mutta ei putoa. Ja varmistamassa Nättinen on lähellä menettää mailansa. Järvinen. Kova rystyavaus Laaksolle. Laakso ohittaa tilanteessa Suhosen. 2-1 Ässille. Laakso. Juhola on hyökkäyssä mukana. Laakso laukoo. Laukoo kuitenkin suoraan päin Piiroista. Ja Piiroinen pitää lukemat yhdessä nollassa. Hän yrittää sulkea peliä sinne päätylautoon ennen kuin Kuusela kaivaa kiekon. Kinnunen laukoo. Hyvä maskimaalin edessä. Aitto Kallio torjuu eteensä, mutta siinä on hänen onnekseen puolustuspaikalla. Maier, hänet koukataan nurin ja tässä on Wenströmin paikka. Ja liigan maalipörssin ykkönen ratkaisee 10 sekuntia ennen loppua. Sebastian Wenström tämän kauden 23. maali syntyy tyhjään maaliin. Ässät venyttää voittoputkensa kotona 7 ottelun mittaiseksi. Siinä oli Tapparalla tonttia, mutta ei se tänään kyllä millään mene Sami Aittokallion selän taakse.